Moi, mä oon Onni. Mä noin. Ja Noel on tehnyt tilauksen Kiinasta. Ja katsotaan mitä siellä on. Joo. Katsotaan mitä siellä on. Mikäs tässä on? Spider-Man. Voitko sä kertoa meille, mikä tää on? Tää niinku heittää. Ampuu. Niin. Oho, aika hienon näköinen. Miten se toimii? Katsotaan. Tässä nyt Noelin vuoro ampua. Upsis. Sitten seuraava. Mikä se on? Tämmönen ohjaimen, että voi laittaa siihen. Aika hieno. Tällä nyt laittaa ohjaimen kiinni. Silloin varmaan aika mukavampi pelata. Asua ja ohjainta on hieno. Seuraavaan siis. Mikä tää? Aika hieno. Mä kokeilen. Moro Magami. Tää on. Voitko kertoa? Kou. Mikä se kou on tarkalleen? Niin ihan sitä pelistä. Moro. Kato mun silmin tarkasti. Moro. Sitten. Siinä oli video. Tilatkaa ja tykätkää videosta. Moi moi! Capybara, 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 capybara.